Ei kun nyt vasta kuudelta. Joo, kuudelta. Joo, no niin. Joo. Kyllä. Mut siis eilenhän oikeesti Anna sanoi, että kun mä vein kuudelta ulos ja lähdin töihin, niin se oli nukkunut 10, vähän syönyt ja vähän ulkona ja taas nukkunut. No niin. Ja sit joo. Yön, kun mulla jännitti, että nukkuuks hän yö, mut kyllä nukkunut. Joo. Nyt tulee, sieltä tuli siis jo nyt, no niin, juuri siis jo sitten. Näytäpä nyt, mitä sä näytät. Mulle ihan uusi, mä oon nähnyt, kun se leikät tuo ennen. Lisu, liian raju. Lisu. Ei liian raju. Hapsu. Hyvä, noin, hieno. Hyvä, Nani. Hyvä. Oi, miten komea. Vien nyt havan keppiä. Onko? Oho, no sittenhän voi tulla sanomaan. Kato, ja Outi on kuvassa. Haluatko tää kameralla? Mä laitoin mun kameralla. Outi, kyllä mä oon ottanut. Ai niin, mä laitoin tänne pöydälle.